moi kaikille. Ja moi sille yhdelle Jonnelle, joka sanoi, että oot ruma huora, painu vittuun. Niin kuule, sä et tiedä mun elämästä pätkääkään, joten painu sinä vittuun täältä. Niin, eli tämän videon aihe on miten käyttäydyt YouTubessa. Mun mielestä toi yksi kasvoton Jonne käyttäytyi mua kohtaan aika törkeällä tavalla. Että niin kun, kun kaikkihan muistaa sen episodin, mihin mäkin pistin lusikkani siihen Sinä Tuuba TV:seen. Niin heti kun mä aloin puolustamaan pienempiä, niin sit sieltä tuli, että oot vitun ruma huora, painu vittuun YouTubesta. Niin kuules kasvoton idiootti siellä. Minähän en painu täältä mihinkään. Ja tollasia kommentteja mun kommenttikenttään ei tule. Tai oli siellä kaksikin kasvotonta tyyppiä, jotka toinen sanoi, että vittu mitä paskaa. No, vittu mitä paskaa, niinku, että sain taas hyvät naurut. Tommosilla ihmisillä ei ole sydän paikallaan. Enkä mä oo huora. Mä oon ihan saatana ihminen. Että jos ei toi niinku huoraksi haukkuminen lopu netissä, niin muuten kannattaa kirjoittaa ihan Googleen, mitä huora tarkoittaa. Sit voi vähän niinku tietää. Sä oot varmaan joku ala-asteen menossa 8-luokalle, niin sä et välttämättä tajua edes mitä se sana tarkoittaa. Mut mulle sun ei tarvi enää tulla kommentoimaan. Joten haista vittu. Joo, mun ei ollut tarkoitus pitää niinku mitään saarnaa teille siitä, mutta mua vaan vituttaa tollaset, että kun kasvottomat jonnet tulee, kasvottomat tyypit, trollit tulee sanomaan, että oot vitun ruma huora, painu vittuun YouTubesta. Mut mäpä en painu. Että tämmönen video tällä kertaa ja huomenna jotain muuta. Moro!